Moro, täällä olisi taas Minecraft 1 ja tämä oli Minecraft osa 4. Ja ollaan taas täällä meidän maailmassamme. Siirsimme kestostuulia tänään. Ja tässä osassa olisi jokai tarkoitus rakentaa vähän isompi koti. Kun meillähän on tässä tämä ja tämä mökki. Tehdään näillä pitkälle pääse. Eli mennään hakkaamaan puuta. Se on rakennettu uusi talo. Näin, otetaan siitä puukirves ja sitten mennään. Ja tästä metsäpuustahan mä en halua rakentaa sitä, koska se soudolta. Täällä on tätä normipuutakin. Pikkasen. Eikö hei. Piidakkopuu. Saat jäädä siihen. Onko täällä? Ei. Silti tulee tammen taimea tästä. Ihmettä. Sama saadaan ainakin tammia näillä. Muuta. Siitäkin tuli tammen taimia, mutta ei oo tammea. Oh, tossa on kaakaopapuja. Ja ja sitten ollaan täällä. Tuolla tää on. Ei mikään. Tässä on. Tässä on oikeanlainen puu. Niin. Tää on vähän nopea. Tää on puuhakku. Ei kun kivihakku. Kun ei oo sitä kiveä, pitää mennä mainamaan. Eikä enää riitä mennä viljelee sillä vähän tammea. Eli oliko se tässä jo? Meidän koti. Laitetaan tähän vaikka 2 tammea. Noin. Pikkasen saatiin. Ja pikkasella tarkoitan pikkasta, koska ei niinku 30 saa rakennettua taloa. Pitää odottaa, että nuo kasvaa ja löytää normimetsää. Karttikin saattaisi olla puljas tossa. Jokboxissa on helpompaa, kun voi hakata vaan yhden blokin ja saa koko puu. Noniin. Ja mähän näitä videoita teen silloin tällöin, kun on aikaa. Tästä videosta ei tuu hirveän pitkää. Toi 15 minuuttia varmaan silti tulee täyteen. Joo. Minähän näitä videoita mielelläni teen, että mä tässä mitään katsojia havoittele vaan niinkään. Ihan kivaahan tässä on videoita tehdä ja mutta jos tykkäätte, niin laittakaa kommenttia, tilatkaa ja jos oikein paljon tykkäsitte, niin voit laittaa suosikkeihin tai en ikinä haluttu, mutta
Nyt tossa. No niin. Mä aion hakata tän koko metsään tulevaisuudessa. Rakennan jonkun viidakkopuutalo. Viidakkopuusta siis talo. Hakkaan koko metsä alas ja... Noniin. Kyllähän nyt voidaan viedä jo nää takas ja mennään syömään kotiin. Ja se oli tuolla. Hakataan toi puu vielä tosta. Hän tulee nälkä hakatessa puita. Hop. Hop. Misklik. Niin nyt meillä riittää vähän paremmin puut. Mutta ruvetaan aloittamaan. Tuohan se meidän koti on ja me ollaan tansmi. Ja huomataan, että meillä on nälkä. Syödään. Noin. Koska meillä tää mitään ei pasta. Meillähän on täällä vielä paistettua. Sua ei tarvita. Sua ei tarvita. Sua ei tarvita. Tästä tuonne kivimiakka. Ja paistia sieltä. Saatan olla hieman väsynyt. Aamulla tämän videon teen. Noin. Nyt pitäis riittää. Ja tähän. Ja nyt kuunnelemme hienoa Minecraft-musiikkia, jonka on, oliko 4.14 suunnitellut. Ai niin, muuten. Voin yrittää, että jos pystyisin, saisin johonkin servuun, että olisin admini, niin voisin trollailla, että semmoisia videoita ehkä voin ruveta tekemään. Mutta katsotaan nyt, miten jos tähän tulee tuonne siinä, niin se duhaa. Tästä tulee toinen siinä. Näin. Hän tulee tuomuista reunat. Tästä tulee semmonen hirsimökkitapainen. Niin. Vitsi. Tää puukirves. Samalla ne pari stäkkiäkään riittää. Eikö ne riittänyt joku tämmöseen? Siinä lepää yli 100 lankkua. Lapio. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nää
tää voidaan vielä tehdä tästä. Ai niin, hei, tänne tulee mobeja! Perhana. Otin vähän XP:tä. Mennään äkkiä kotiin. No. Taas. Vitsi. Se ei kähdi, että toi juoksee tossa. On korkea sit. Noin. Hui perhana. Hemmetti. Tämmöstä. Elvis. Näinhän tää video on ollut tässä. Ja se on